everybody, my name is Verka Serdyuchka. Me English nicht versteht. Let's speak dance. Sieben, sieben, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3, 7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3. Tanzen! Weiter, weiter! Ich liebe! 7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3, 7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, nur 1, 2, 3. Tanzen! Der Nogi! To dance or not to dance, it's not a question. Don't live to dance, dance to live. I love you. Молодцы! Украинцы круто! А украинцы клёво! Танцуем, Майдан! Ukraine dancing! Dancing! Okay, happy end. On sulla muodot Venuksen, ja lantees liikkuu keinuen. Et ole marmoria, et, ja siksi voitat veistokset. My heart beats to your song, a melody sent from God. Sporttiponi! Mä en oo luvannut mitään, mä vaan tulin. Ihan oikeesti. Ei, mulle sä et voi tehdä mitään, vaan kameramies. Ihan sama. Mut ihan oikeesti, Ronjo. Okei, nyt on hukuttaa. Auttakaa! Ei! Se puree. Mä puren oikeesti. Mäkin voin purra. Mäkin. Ai, vittu! Ronja, ihan rauhallisesti. Oikeesti! Sun pitää! Saaks Ronja olla mukaan cameraman? Okei! Saan totta kai. No okei. Mä nyt laitan tän videon pois. Try to reach out, get the world to see. We all feel different. You are just like me.